juoksit sieltä tänne? Mä juoksin ja mä eksyin tuonne toiselle VIP-alueelle. Missä tää oli? Oliko siellä häkissä vai jossain VIP-alueella Alliseuteltassa? Mä juoksin siinä häkissä ja pojat tekee ihan mieletöntä duunia. Aivan mahtavaa taitoa, ei voi muuta sanoa. Oliko läheltä piti tilanteita? En mä huomannut, kun mä keskityin tämän mun mikin kanssa pelaamiseen. Mä olisin halunnut antaa teille liikaa. Tulee tähän VIP-katsomaan kohdalle, niin päästään kunnolla kuuntelemaan. Joo, aika hyvin jytisee muuten. Se on aika lailla niinku tohon malliin tyypillinen, merkkityypillinen ääni. Täytyy sanoa, että se poikkeaa aika hyvin. Tuolla pikkasen haastateltiin aikaisemmin, niin hän mainitsi sitä, että yleensä formula-autoissa on noin 800 hevosvoimainen. Tässä on pikkasen noita heppoja pistetty pienemmiksi ja tämä kyseinen jakkehan on myöskin tarkoitettu tavallaan amatöörikuljettajille, eli Ultimate Driving by Mika Salo. Tällainen yritys siis tarjoaa näitä mahdollisuuksia kokea myöskin itse tuo vauhdin hurman Formula 1 puitteissa. Ja nimenomaan täältä Malmin lentokentältä tämä kyseinen auto löytyy myöskin jatkossa. Kovalaisen etninen ajokivi. Ja nyt mä en huomannut katsoa, että oliko siellä myöskin tuo kaksipaikkainen. Oliko se siellä nyt jo radalla? Eli kyseessä on siis kaksipaikkainen Arostallin formula, eli siellä pääsee mukavasti kyydityksiin. Siellä hevosvoimia 650 ja näillä tämänhetkisillä välityksillä tällä radalla kyyditysnopeus on maksimissaan tuolla 250 kilometrin tunnivauhtia, joten ihan vakuuttavasti pääsee vauhdilla myös sillä autolla.